Morjesta! Tänään mä kerron teille, miten tää pesukortti toimii ja kuinka tärkeää on siivota auto. Kun saavut pesuparkkiin, näytä kortti korttilukijaan ja puomi aukeaa. Tämän jälkeen voit vapaasti valita, mille linjalle menet. Muista kuitenkin kääntää peilit ennen pesua, mutta huomioi, ei kädellä. Peilit kääntyvät itsestään kuskin oven napista. Muista myös irrottaa anteeni auton katolta, lähtee pyörittämällä. Kun olet mielestäsi valmis, ei muuta kuin sisään ja autopesuun. Ulkopesun jälkeen aja auto suoraan imurointipaikalle, joka on myös ilmainen. Muista myös laittaa peilit takaisin oikein päin ja laittaa anteeni takaisin katolle. Imuri lähtee käyntiin heti nostettuasi sen telineestä ja muista imuroida huolellisesti, sillä seuraavan asiakkaan on ihana tulla puhtaaseen autoon. Ja esimerkiksi kiven iskemät ja naarmut huomataan paljon helpommin puhtaasta autosta. Palauttamalla auton puhtaana vältyt myös huomautusmaksulta. Mut hei, näillä ohjeilla on hyvä mennä eteenpäin. Turvallisia kilometrejä toivoo Yhteisautot.